Eli niin. Ihan ensin alakuusessa sanoo sitten ihan päästä kiinni. Älä pistä lenkille, kun anna mennä sen. Minä tuossa sanon sulle käsipäivää. Terve vaan, minä olen Päri-Leena. Tervetuloa testiin. Minkäs ikäinen kultainen noutaja meillä on tässä jutussa? Ja kutsumanimi on Kasperi. Missäs Kasperi asuu? Minkälaisessa kerrostalo, rivitalo oma? Onkos kotosalla muita koiria? Mitäs oot harrastellut? Minkälaista on ollut harrastaa? Ihan mukava. Onkos kotioloissa ollut mitään ongelmia Kasperin kanssa? Onko Kasperi säikähtänyt mitään elämässä? Pahoja ihmisiä onko tullut vastaan? Välillä vähän jännittää, että on isompi kokoisia miehiä. Haluaako Jorma käydä lisää tarkennusta? Ei, ootko leikkinyt vetoleikkiä taistelua? Tykkääkö kovasti pallosta tai patukasta? Jommasta kummasta aivan erityisesti? Palloista ainakin. Lähteekö patukalla vetämään vieraiden kanssa? Mitä luulee? Katsotaan kohta, mutta ei nyt ihan vielä. Kasperi, siinä on hirviä hyvät hajut, mutta tuohon sanoo morjens. Terve. Sitten lähit hyvä ajelee meille. No niin, just. Ja tuo pitää kans kertoa, että mikä se tänään on. Tuohan Kasperi käymään vielä, kun menepäs kopaksi. Kasperi, tuohan tänne. Kasperi, tänne. Aion vähän kopasta. Tule vain tänne. Tule. Nenä on menossa mukaan. Katsotaan nyt, kun näitä aloitetaan tuosta ja vaihdetaan arsenaalia, jos ei kiinni. Kasperi, katsotaan tätä. Mikä? Tuoppa Kasperi tää. Ui, miten hieno sulla on. Kuule, kyllä Kasperi. Nyt. Ota nyt. Ota nyt. Sä oot sitä nykittämään, koska se on sitä pitää kiinni. Ui, miten vahva koira. Voi hyvän aika. Ai semmosen kun sä oot. Retele, otatko sinä? Mutta onko sinä noin? Tää. Jotta sinä mulle. Onpa hieno. Onpa erittäin. Tuut vaan. Hyvä. Hieno kyllä. Sä voittaa. Ota. Tule vaan. Hieno kyllä. Hieno kyllä. Yhden nykäisen tein sanomaksi. Ui miten voit. Olit vaan hieno. Vahva mies herkku. Nyt kuule vähän kun elvistellään, niin sitten antaa jo ennen sen takaisin. Kyllähän minä leikkisin herättenkin kanssa ihan tämmöisellä kovalla kepulla. Nyt saa ottaa joku mies. Oli tuossa kunniakierrosta heitettiin 2 kappaletta, niin se on ihan hyvä kunniakierros. Kiitoksia. Oli tässä ihan. Kerta kaikki sen kiva. Niin oli. Ootko sulla nyt tässä aikaisemmin käynyt? Selvä juttu, nyt lähdetään sitten